mennyt. No niin, hyvä. Nyt rentoutat. Happea vaan. Hyvä, hienosti menee. Hyvä, just noin. Hyvä, hyvä. Kohta on puoliväli jo. Puoliväli jo. Hyvä. Nyt on puolet enää jäljellä. Hyvä, hienosti menee. Pitkä veto. Happea vaan. Hyvä. Ei ole paljon enää. 200. Nyt on 200 jäljellä enää. Hyvä, hyvä. Jaksaa. Hyvä. Hienosti menee. 150. Hyvä. Ei ole paljon. Jaksaa vaan. Ja loppukirja nyt kaikki. Kohta lähti 100 metriä ja sitten ei ole enää. Hyvä. Nyt on viimeinen 100. Nyt kaikki peliin. Hyvä. Hyvä. Vielä jaksaa. Tiukkaa runtaa. Runtaa. Viimeiset 50 nyt. Nyt viimeiset veot. Nyt anna mennä kaikki peliin. Vielä jaksaa. Pari terävää, niin se on siinä. Hyvä. Vielä. Hyvä. Hienosti meni. Pölisö sen kävi. Vittu katkaisen vahingossa panon vikana. Olisi tullut. Hyvä.